No niin, hyvää päivää meikän katselija. Tänään tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tällaisen pienen rytmitahrihnan. Ja tää tahrihna sijoittuu Helsingin metrohiton verkostoon, jossa sellainen verikostosta huumautunut mies on lähtenyt seikkailemaan kirveen kanssa sinne metroverkostoon. Ja siinä vaiheessa totuus etsivä huomaa sen tsekkopään siellä verkostossa ja sanoo verkostomarkkinoijalle, että tolle jävälle pitäis antaa ehkä potkut taikka jokin palkan kohrohtus. Enpä nyt vielä tiedä, pitää haastatella siitä sen mielenterveydellisestä tilasta ja kysyä, että hei kaveri, onks kaikki kunnossa vai miksi kannat tuollaista kirvestä mukana metrossa? Onkohan toi nyt ihan hitto normaalia? Ja sitten se kaveri sanoi, että tää liittyy vaan sellaiseen satanistiseen rituaaliin, juu. Ja sitten mä sanoin, että ei siinä sitten varmaan hitto mitään, jatkappas vaan matkaa siitä. Ja tää kaikki oli vähän sahmanlaista, kun suomalaisen nykypoliisin toiminta, kaikenlaiset hiton huuligaanit ja muut päästetään vaan haavista, ettei vaan tuulis veron maksajille lisää painetta näistä tyypeistä. Amerikan maalla olisivat päässeet hengestään ja sille ehkä sen pitäis mennä niin dead sentence voimaan ja sille niin man.